Tervetuloa Pohjoiset Oy:hyn, 65 vuotta vanhaan perheyhtiöön. Meidän toiminta on täällä Keminmaalla tällä hetkellä, jossa tavaraterminaali ja kuljetuspalvelut. Yritys käsittää 3 eri liiketoimintayksikköä, logistiikkapalvelut, kierrätyspalvelut ja bioenergiapalvelut. Palveluksessa tällä hetkellä 120 työntekijää ja eteläisin piste Jyväskylässä, missä toimimme, pohjoisin Rovaniemellä. Toimimme myös Pohjois-Ruotsissa Norrbottenin alueella. Hyötyjä tietenkin tänä päivänä, kun me tiedetään, täällä on isoja hankkeita menossa. Kuljettajatarve tulee lisääntymään. Metsä Groupin iso hanke valmistuu, niin sitä kautta tarvetta tulee. Ja niin sanottavasti hyvissä vesissä, kun on vielä löytynyt kuljettajia, mutta se, että koko ajan niin ammattitaitoisen kuljettajan tarve, niin kyllä se lisääntyy. Meidän tietysti haaveena on aina se, että me saataisiin hyvänlaatuista kuljettajakantaa työelämään, ja se laatuhan syntyy siitä, että jos päästään tekemään myös oikeita töitä. Siinähän on niinku kummallekin etu niin yrittäjälle kuin sillä opiskelijalle. Pystyy näyttämään niinku oman osaamisen ja sitten sen oppimishalu ennen kaikkea. Että kun siinä on paljon oppimista, niin ja sitä kautta sitten on myös mahdollisuus työllistyä. Jos vielä osataan antaa semmoisia tehtäviä, mitkä on taitotasoon suhteutettuja, niin ettei joudu liian vaativiin tehtäviin, niin silloin sitä ammatillista kasvua tapahtuu täällä. Ja polkuahan on ylös asti sitten, kun juitsariksi alkaa sitten myöhemmissä vaiheissa. Niin. Olen Rainer Pruikkonen, toimin Pohjasilla logistiikka- ja varastointipuolen esimiehenä ja työpaikkaohjaajana toimin myös. Tämä Lappian kanssa yhteistyötä tehty ja se on mielenkiintoinen osa itselle, että pääsee vaikuttamaan niin nuoren opiskelijan kehittymiseen ja seuraamaan sitä alkutaipaleelta, antaa niitä vinkkejä, että oppilalta on kiva nähdä semmoinen hyvä asenne siihen juttuun, että löytyy se motivaatio ja semmoinen reipas asennoituminen asioihin, niin se auttaa jo pitkälle, että me saadaan heti alusta alkaen niin sanottu pohjaisen rinkiin kuuluva nuori henkilö töihin, niin sehän on hyvä juttu vain. Eli me on etsitty oppimisympäristöjä työelämästä, että saadaan monipuolisempaa mahdollisuutta oppia niitä logistiikan perustutkinnon asioita, mihin meillä ei omalla oppilaitoksella ole tiloja. Eli Pohjasten kanssa on löydetty terminaalipaikka, jossa voidaan harjoitella erilaisilla monipuolisilla koneilla. Tällainen aito ympäristö, mikä meillä täällä on, niin se olisi todella hyvä, että löydettäisiin muitakin yhteistyökumppaneita. Että aina tällainen aito totuudenmukainen ympäristö on parasta opetuksen kannalta, ja kun lähdetään tuonne työelämän harjoituksiin, niin tiedetään jo minkälainen tämä on oppimisympäristö, mutta se aito ympäristö, mikä meillä on vasta siellä. Ja tässä on ensin käyty opettelemassa oppimisympäristönä, sitten on kaverit tullut tänne työssä oppimaan ja sitten jopa työllistyneet. Tästä on saatu semmoinen kehittyvä oppimisketju. Voin suositella omasta ja yrityksen puolesta oppilaitosyhteistyötä muillekin kollegoille ja yrittäjille. Tällä tavalla me saadaan näitä nuoria osaajia ja pystytään vaikuttaa itse niiden oppimiseen ja hyvällä yhteistyöllä tekemään niistä tämmöisiä hyviä työntekijöitä, ja jotka oppivat sitten juuri ne meidän tavat. Lämmin suositus.